No kuka se sieltä tupsahti? Mihin sä oot menossa? Ajattelin käydä vaan kävelyllä. Onko kaikki ok? Joo, totta kai. Jännität sä meidän muuttua? No ei kai pitäisi. Oonhan mä asunut ennenkin ulkomailla. Mutta läheisten jättäminen vaan kirpasee. Mitä sä tarkoitat? Ai Liisa vai? Joo, Liisa kävi just hetki sitten meillä jäähyväislasillisella. Liisa on mun paras ystävä. Tarkemmin ajatellen myös on ainoa. Hei, mulla on jotain, mikä saattaa piristää sun mielialaa. Asuntovälittäjältä tuli meille. Mitäs sanot? Haagen arvoalueella vanha ja tyylikäs huoneisto, jossa on parkettilattiat, korkeat huoneet ja puistonäkymä. Ja aika iso kylpyammi. Tämähän on parempi, mitä mä odotin. Eli sä siis kelpuutat? No, ehkä. Eiks faija ole vielä kotona? Se lähti Ossin kanssa tapaa sitä viihdekurun sihteeriä. Haluatko jäädä illalliselle? No, kiitti. Harmittaa vaan faijan puolesta. Se ehti jo innostua uudelleen. Oli ihana nähdä Ismanin tohkeissaan. Sille teki selvästi hyvä saada vähän uutta puhtia sen kioskin menettämisen jälkeen. Ehkä se manageri antoi sille vähän turhan suuret luulot. Mä nyt ainakin uskon sen mahdollisuuksiin. Sähän itse kritisoit sitä. No mähän tarkoitin sitä koreografiaa. Laulupuolella niillä on ihan potentiaalia. Toivottavasti se nyt ei vaan särjä sydäntää. Sun isäs on kolhittu viime aikoina ihan tarpeeksi. Nukahtiks OJ jo? Taisi kävelylenkki vähän väsyttää. Oikeastaan me ei menty kävelylenkille. Miksi? Se tyyppi, joka tänään soitti, se ei ollut puhelinmyyjä, vaan joku ihan muu. No, sä olitkin niin outo. Kuka se oli? Se oli Jenni Vainio. Se on tulossa takaisin Helsinkiin. No, mut eihän se välttämättä takaisin Pihlaa kadulla tuu. Pelkäät sä, että se kertoo vauvojen vaihdosta kaikille? No, eikä sen vaan olisi viimein tarkoitus tulla esiin. Sillä hetkellä, kun se paljastuu, mun perhe hajoaa. Mä en aio antaa sen tapahtua. Luulet sä oikeesti, että noin iso salaisuus ei koskaan tule esiin? Pitäisköhän viikonloppuun tehdä jotain meksikolaista? Vaikka takoja. Ihan sama. Lähtitkö mun mukaan kauppaan? En mä jaksa. Ei vaivaako sua joku? Tale. Mä kerroin sille, että Lari on homo. Ja vaatii, että se osaa pitää salaisuuden. Mutta sehän meni sitten suutuspäissä löytää koko jutun. Iida taisi ottaa asiaa aika raskaasti. Ei se onneksi saanut tietää. Mut Lari, se veti mulle ihan älyttömät kilarit. Se on aika iso salaisuus pidettäväksi. Ehkä se jossain vaiheessa ymmärtää, että sun oli pakko puhua jollekin. Niin. Tai sit mä en vaan saa koskaan anteeksi. Kannattaa koittaa jutella sen kanssa. Se tarvii vaan varmaan vähän aikaa rauhoittuakseen. Hello Rei. Oi. Täällähän tuoksuu hyvällä. Ootpa sä hyvällä tuulella. Saitteko te rahat takas? No se verenimiä on kateissa. Ja samoin keikkapalkkiot. Voi harmi. Kyllä se tyyppi jää vielä kiinni. No sille asialle me ei voida tehdä mitään. Mutta jotain Duo Osmo voi tehdä. Mitä sä tarkoitat? No meillä on keikkoja vielä kalenterissa. Hei. Ja Duo Osmo, se on sanansa mittainen duo.
Moi. Mä arvasin, että sä oot täällä. Mä juttelin Talen kanssa. Ja se lupasi, ettei se puhu susta mitään. Tai siis siitä, mitä naamiaisissa tapahtui. No anteeksi, että mä kerroin sille. Mut mä tein sen naamiaisten jälkeen. Mä en vielä tuntenut sua. En mä enää tekis niin. Mä välitän susta. Oikeesti. No nyt löytyi sopivat lennot. Tää oli se ylihuomiseksi. Niin pian. Mun pomo soitti, että perehdyttäminen alkaa aiemmin, mitä oli puhetta. Onko se ongelma? Ei tietenkään. No hyvä. Lähtö on iltapäivällä, eli me ollaan illaksi uudessa kodissa. Hei, sä voit tulla perästä, jos tää on liian pian. Tietenkin mä tuun sun kanssa yhdessä. No kiva kuulla. Parempi vaan, mitä nopeammin päästään vaihtaa maisemaa. Niin on. No niin, liput hommattu. Mitäs seuraavaksi? Mikä on? Papa. Papa. Mennään, papa. Ja. Täällä. Moi Cindy. Moi. Hei, et sä puhumaan? Tietysti. Mä toivoinkin, että sä soitat. Hei, mä haluaisin kysyä sulta, että oot sä tulossa takas Pihlaajakadulle? Riippuu vähän siitä, millainen ilmapiiri siellä on. No ei kovin hyvä sun kannalta. Sä siis kerroit kaikille, että mä vaihdoin vauvat. No mitä muuta mä olisin voinut tehdä? On parempi, että sä et tuu takas. Mitä muuta mä voin tehdä, kun pyytää anteeksi? Sitä paitsi Talle on ainoa, joka tietää meistä. No mitä se auttaa? Se voi kertoa milloin vaan Iidalle. Mähän jo sanoin, että se lupas pitää suunsa kiinni. Ja sä uskot sitä. Sehän möläytti jo kerran. No joo, mutta se tietää, että Iida tarvitsee tällaisia uutisia nyt. Ja jos tää juttu joskus leviikin, niin mä pysyn ainakin sun friendinä. Joo. Rohduttaa tosi paljon. Menetään Iidan, mun jengiläiset ja koko mun elämä. Ja mäkö en merkkaa sulle mitään. No ei todellakaan. Jätä mut rauhaa. Mä en usko sua. Irti musta. Elias. Maisemanvaihdos tekee vaan hyvää. Mä en jää kaipaa täältä mitään. Niin, ja kuitenkin sä oot aika kova bisnesmies, niin... Mä ajattelin, että jos joku sun ystävistä voisi kertoa, että onko tää päätös lainvoimainen.